Vittu kun pitäis se matikkaakin kirjoittaa, mutta edelleen tekee hankalaa se oppiminen, että niinku, vaikka viimeiset kurssit vasta menossa. No, keiden opettajakursseilla sä oot ollut? No siis, miten se opettaja niinku liittyy tähän mitenkään? Kuitenkin, kenen opettajan kursseilla sä oot ollut? No siis, pitkälti Sanna. Sanna? Eihän silloin edes Teslaa! Miten se automerkki liittyy tähän mitenkään? No, ei oikeastaan mitenkään. No mut, oot säkin ollut kirkosikursseilla? En. No tuu ensi periodiin, jos pääset vielä ylimääräisen mukaan. Se on kuulla oikeesti ihan kunnon MacGyver, semmonen ihmemies. No, voin mä ainakin yrittää. Eli tämä tällä kertaa näistä matriiseista ja tuossa tuo determinantti sitten vielä viimeksi. Tehtävät 1, 2 ja 3, yrittäkää niistä saada mahdollisimman monta tehtyä seuraavaksi tunnissa. Tuomas ei jäämään hetkeksi vielä. Juu. Nyt kun Tuomas me ollaan kahden kesken tässä, niin mä kerron sulle yhden salaisuuden. Huomasin sinun olevan kolmion seurassa. Ja huomasin, että sinulla taitaa olla samanlainen olo kuin Liisalla, joka putosi kaninkoloon. Joo. Kerron sinulle, miksi olet täällä. Sinä tiedät jotain. Järjestelmässä on jokin bugi. Et tiedä mikä. Mutta jokin. Se tieto toi sinut luokseni. Mitä sä tarkoitat? YTL on kaikkialla. Kaikkialla ympärillämme. Näet sen, kun lasket matikkaa tai syöt aamupuuroasi. Tunnet sen, kun tulet koululle tai palautat matematiikan A-osan. YTL on vedetty silmillesi, jotta et näkisi totuutta. Mitä totuutta? Kenellekään ei voi kertoa, mikä YTL on. Se pitää nähdä itse. Tämä on viimeinen tilaisuutesi. Tämän jälkeen et voi palata entiseen. Jos otat sinisen, heräät sängystäsi ja uskot, mitä haluat uskoa. Punaisen pillerin avulla pysyt ihmemaassa ja minä näytän, kuinka syvä kaninkolo on. Tästä lähin sinut tunnetaan näissä piireissä nimellä Eno. Ota nämä. Mitä sulle kävi? Gurusta. No, mitäs sitten? No, Gurustyle poistaa tarpeen lukea pitkän matematiikan YO-kokeeseen, mutta eikä siitä voisi olla jotain muutakin hyötyä. No ja toistaiseksi mä oon kuullut vaan, että oppii ajaa Teslaa. Mut siis niinku, ehkä siitä voisi olla muutenkin niinku arjessa hyötyä. Kun Sirpa työntää seinää, niin seinä työntää Sirpaa. Kaurapuuro on kuule tosi terveellistä. Kunnossa inttiin kurssi. Ilmoittaudun nyt. Jotenkin se tuntuu auttavan myös fysiikassa ja terkassa. No tommosesta mä en oo kuullut. Tai siis vähän niinku ylipäänsä. Vähän niinku mä olisin jotenkin muiden yläpuolella. Ihan kun mä voisin tehdä mitä ikinä huvittaa. Tule päämajaan. Tiedä kyllä, missä kaikki päätökset tässä rakennuksessa tehdään.
Olemme Gurun avustuksella pyrkineet YTL:n kaatamiseen onnistumatta. Guru kuitenkin selvästi näkee sinussa jotain. Sinä olet meidän ainoa toivomme. Ensinnäkin, kuka sä olet? Mikä ainoa toivo? Mähän olen Tuomas, tai Eno. Minä olen Jakojäännös, lyhyemmin JJ. Nimesi on anagrammi sanasta one. Olet Gurun valitsema. Eli siis mitä niinku? Mitä se JJ meinaa? Jakojäännös on kokonaisluku, joka jää yli, kun jokin kokonaisluku jaetaan jollain toisella kokonaisluvulla siten, että myös tuloksen tulee olla kokonaisluku, tarkoittaen siis, että olen Gurun läheinen kontakti. Guru on kuitenkin selvästi ottanut sinut vielä lähemmäs omakseen. Olet meidän toivomme, sinä autat meitä kirjoittamaan pitkästä matematiikasta laudaatturin. Niinku, ei tossa hyöpytyksessä ole mitään järkeä. Mähän vedän matematiikassa pohja-arvosanoja. Tule. Näytän sinulle. Eno, seuraa. Tässä on avittipalvelin. Yhdistän sinut sinne, jotta näet, mitä tarkoitan. Tämä voi kirpaista hieman. Ojenna oikea kätesi. Autsista. Kurkkukipu. Syks on lääke, joka lievittää kurkkukipua tehokkaasti. Kolmea soittaa. Moro. Eno, Mitä? ne YO-arvosanat on tullut. Oikeesti? Joo, me äkkiä kattoo. Joo, mä katon. Voi. Ote ennen kuin menee. Niin? Miten se lähti? No siis... Moro. Gurustaa. Enpä onkin. Juu, ootas. Kuvaks vielä. Juu. Ootas. Se näkyy. Se oli se.